Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja Urpon joulukalenteriin. Ja nyt mennään siitä kohti, mistä aita on matalin näissä suupaloissa. Ja otetaan oululaisen reissumiestä tämmöistä kauraversiota. Sitä otetaan tuommoinen yksi palan. Ja tämä juttu niin voidellaan ihan oikealla voilla, mitä meillä on tuossa. Ja sitä laitetaan, on vähän vielä kovaa toi voi, kun just laittoin sen tuohon. Mutta kyllä se levittyy siitä, kun aikansa levittää. Niin, aita on matala tästä kohti, nimittäin jokuhan voisi, joku ilkeä mielinen kuvitella, että tässähän tulee ihan tavallinen tuommoinen voileipä, mitä tehdään. Nimittäin siihen laitettiin nyt niin tämmöistä jahtimakkaraa. Mutta juusto meillä sentään on Oltermanne sentaria tällä kertaa. Niin, tähänhän voi valita tähän aamusnäkkiin tai suupalaan niin ihan minkä leivän, juuston, makkaran tahansa. Se riippuu ihan siitä, että mitä sieltä jääkaapista tai kaupasta löytyy. Ja tässä meillä on nyt tämä perusjuttu. Ja sitten se, että miten näistä saadaan suupaloja, niin sehän tapahtuukin näin, että tehdään tästä tämmöinen pieni leikkaus. Noin. Ja yhdestä tämmöisestä pyöreästä saadaan 4 suupalaa. Näin. Ja se, että näistä tuli edes vähän juhlavampia kuin tavallinen voileipä, niin voidaan osaan näistä laittaa vaikka tämmöistä kotivaran pepperonisalaamia. Noin. Tuolla lailla. Ja sitten osaa voidaan laittaa kurkkua. Siitä leikataan tämmöisiä sopivia paloja. Oho. Noin. Ja noin. Ja voidaanpa jopa tehdä sillä lailla, että tätä kurkkua niin laitetaan vähän useampaan, kun laitetaan tommosenkin. Noin ja sitten ne. Noin ja laitetaan 2 ilmaa. Ettei tämä jäisi tähän, niin meillä on tämmöistä Chef Selection hampurilaiskastiketta vielä vähän jäljellä, niin siihen voi vähän tiputella noille. Noin. Ha. Tulipa. Hyvä ja nyt sitten maistetaan näistä yksi ja katsotaan, että onko tämä niinku suupala arvon. Suu tuli täyteen. Hyvän makuinen. Helppo ja täydellinen. Tämmönen suupala. Suolainen. Erittäin hyvä. Huomenna jatkuu sitten taas erilaisella suupalalla. Ei muuta kuin ota Urpon joulukalenteri seurantaa ja heippa!